Susu89 laitoit kommentin, että tuleeko V-logia Kanarialta, niin mä tein V-login sulle ja teille katsojille. Olkaa hyvä. Boom. Tässä on Chelsea, tervehdys ja tervetuloa uuden videon pariin. Mr. Zeus ja Santtu lähtee kohta. Kohta lähdetään liikenteeseen. Kyllä. Sitten mentiin. Kyllä kelpaa mennä niin kuin Santtu vastassa. Niin, ei tarvi paljon maksella. Tätä hauskaa oikein, suosittelen kaikille. Meikäläkin nauraa vedet silmistä. Ratsastan kamelin. Sitten päivän kommenttien pariin. Simfor kirjoittaa, että lisää joulupukki-videoita. Selvä. Lisää joulupukki-tyylisiä videoita. Eli olin tosiaan Niko ja Santun videolla joulupukkina. Tässä on ihan pieni klippi siitä. Boom. Kaksi joulupukkia. Mitä vittu? Oh my god! Ootko sä feikkipukki? Ei! Miks tuolla toinen pukki? Mitä täällä nyt on? Veteraani Peruna kirjoittaa, että söpötään seuts. No, kiitti. Dragon Games kirjoittaa, oispa rahkaa kommentteihin, petin kova. Kiitos, kiitos, kiitos paljon. Suosittele kavereille, suosittele kissoille, koirille, mummoille ja kaikille jaa video, niin mä alan tekee sellaista quality contentia, ettei ole aikaisemmin näkynyt.